työstä paljon mitään. Näyttää olevan uusi ja komea tämä osuusmeijeri. Eikä ympäristöäkään sovi moittia. Nyt pitäisi ilmoittautua mestarille. Se tumma tyttö konttorissa sanoi, että mestari on Juustolassa ja neuvoi tänne. Mutta onpas totisesti mahtavia kattiloita. Tai ainakin ne näyttävät sellaiselta. Hei mestari, harjoittelijan näköinen kaveri kysyy teitä. Sano, että odottaa hetkisen. Minä tulen pian. Tässä on sun asuntos. Pidä se sitten siistissä kunnossa, niin on mukavampi asustella. Jaha, näyttääkin olevan aamiaisaika. Mennään ensin syömään ja ruvetaan sitten töihin. Tulikos kädet pestyä? Puhtaus se on täällä ensimmäinen sääntö. Meijerissä on sama laki kuin lääkärissä. Käsienpesu ennen ja jälkeen joka käsittely. Pesuhuone on tuolla. Käy kiinni vaan ja syödä saa minkä jaksaa. Ruoka on ainakin hyvää. On vain pikkuisen piinallinen tunne, kun nuo tulevat työtoverit tarkastelevat uutta miestä. Mutta minäpä katselen takaisin. Sillä laillahan päästään tutustumisen alkuun. Nyt minullakin on meijerimiehen asu. Mitenköhän tämän lakin asettaisin päähän, että se näyttäisi komealta? Ja nyt lähdetään katsomaan meijeriä, mutta ensimmäiseksi on taas pestävä kädet. Ei edes äiti pitänyt parempaa huolta käsien pesusta kuin tämä mestari. Katsonpa kuinka hän tekee. Kuumaa vettä, saippua, harjaus ja huolellinen huuhtelu. Pitäisi näiden kelvata. Päivä on kulunut jo niin pitkälle, että puhdistustyöt ovat täydessä vauhdissa. Puhtaudesta huolehtiminen on meijerissä hyvin tärkeätä ja se vaatii melkein yhtä paljon vaivaa kuin varsinainen työ, maidon jalostus. Mutta katsellaanpas välillä koneitakin, jotta et kyllästy ainaiseen pesusta puhumiseen. Tämä iso kone on separaattori, ja se on sinun opittava tuntemaan jokaista mutteria myöten. Samoin tietysti kaikki muutkin koneet ja laitteet, joita nykyaikaisessa meijerissä on paljon. Onpas siinä mutteria ja namikkaa. Ihan tulee mieleen alokas ajat armeijassa ja herra kapteeni Oskar ensimmäisen konekiväärioppitunti. Pesujuttuihin palattiin kuitenkin aivan heti, sillä mestari otti kätensä pesemättömän koneenosan ja kertoi, että erilaiset bakteerit viihtyvät juuri tämmöisissä maitojätteissä. Ellei niitä poisteta, on seurauksena laadun aleneminen ja sitä seikkaa on tietysti pyrittävä välttämään kaikin keinoin. Vaikka henkilökohtaisesta puhtaudesta pidetään hyvää huolta, on käsissämme ja vaatteissamme, jopa ilmassakin, noita vahingollisia bakteereja. Niiden pääsy maitoon on estettävä, ja siksipä pyritään nykyaikaisessa meijerissä suorittamaan mahdollisimman suuri osa maidon käsittelystä täysin umpinaisissa tiloissa. Esimerkiksi meidän meijerissämme on maidon kuljetusta varten useita satoja metrejä ruostumatonta teräsputkea. Tämä putkimäärä ei kuitenkaan pelasta pesulta, sillä jokainen senttimetri siitä on päivittäin pestävä, puutottava ja steriloitava. Eikö se pesu sitten ole sitä sterilointia? Ei suinkaan. Tarvitaan joukko erikoisaineita, jotka tuhoavat bakteerit. Tyvestä puuhun noustaan. Separaattorissakin on paras aloittaa lattiasta. Tässä on harja. Siitä se sitten alkoi meijerimiehen ura. Lattian pesusta. Tytöt ensin vähän ujostelivat ja niin taisin minäkin. Mutta ei lattianpesu ole lainkaan hullumpaa työtä. Varsinkin jos on seuraa.
Sain minä toki tutustua jännittävimpiinkin asioihin, esimerkiksi kirnuun ja voin valmistukseen. Tällä kirnulla saattaa yhdellä rupeamalla valmistaa 2000 kiloa voita. Silloin onkin voimestarilla melkoinen vastuu, sillä kun maitoa tarvitaan 40 000 litraa, niin voimäärän arvo on yli 1 000 000 markkaa. Sellaista tehtävää ei voikaan uskoa kenelle poropeukalolle hyvänsä. Voimestari on hyvin tärkeä ja taitava ammattimies. Voinvalmistajan vastuu on siis hyvin suuri, ja maidon tuottajat voivat uskoa tämän tehtävän vain hyvin perusteellisen koulutuksen saaneelle ammattihenkilölle. Olisikohan minusta joskus voimestariksi? Siihen asiaan voimme palata muutamien vuosien kuluttua. Voin täytyy myös olla laatunsa puolesta moitteetonta. Meijerillehän maksetaan voista juuri sen laadun perusteella, ja siitä hinnasta riippuu taas koko laitoksen taloudellinen tulos. Myös oikea koostumus on tärkeä, sillä lain mukaan täytyy voissa olla maitorasvaa yli 80% ja vesipitoisuus ei saa ylittää 16%. Viranomaiset tarkastavat kaikki valmistetut voierät ja vesivoista seuraa raskaita sakkoja. Siksi voimestari tarkkailee vesiprosenttia hyvin huolellisesti ja piirtelee kokeista omia käyriään. Voi pudotetaan suoraan paloittelu- ja pakkauskoneeseen. Tällä tavalla säästetään työtä ja parannetaan hygienisyyttä. Jotta saisit oikean käsityksen meijerituotannon merkityksestä, niin kerronpa, että vuonna 1960 valmistettiin Suomessa lähes 90 miljoonaa kiloa voita. Siihen käytetystä maidosta taas maksettiin tuottajalle 55 miljardia markkaa. Se on hyvin suuri summa, ja esimerkiksi maanviljelijäin puusta saamat kantohintatulot olivat samana vuonna 52 miljardia markkaa, siis 3 miljardia vähemmän. Asia on muuten niin, että yhä enemmän on ryhdytty pakkaamaan voita valmiisiin kuluttajapakkauksiin. Niitähän on kaupassa paljon helpompi käsitellä kuin entisiä voitynnyreitä ja nopeuttavat kaupankäyntiä. Tietysti noiden pakkausten on oltava täsmälleen samankokoisia, ja niinpä painoa tarkkaillaan pistokokeiden avulla. Jokaisella meijerillä on oma voimerkkinsä, ja tuohan merkki myös kiitokset oikeaan osoitteeseen. Tällaisissa puuhissa ja aina uutta oppien kului puoli vuotta. Sitten pääsin valmistavalle karsintakurssille Kokemäen meijerikouluun. Kurssin osanottajamäärä ei ollut kovinkaan suuri. Koulu oli kodikas ja opetus tehokasta. Opiskelimme meijeriopin alkeita, laskentoa, luonnontieteiden perusteita ja äidinkieltäkin. Minä läpäisin kurssin oikein mukavasti ja sen päätyttyä palasin takaisin harjoittelumeijeriin. Tässä kirjataan päivittäin jäsenten lähettämät maitomäärät ja lasketaan maitotilit. Tämänkö perusteella se tilityshinta lasketaan? Eikö meijerituotteiden laatu ja meijerin hoito vaikuta mitään? Näytät olevan enemmän perillä asioista kuin luulinkaan. Katsos, asia on näin. Tuottaja ja meijerimies yrittävät yhteistyössä nostaa maidon tuottajahintaa. Tuottajan asia on nostaa maidon rasvapitoisuutta. Lisäksi hän voi nostaa hintaa parantamalla laatua. Nyt on meijerimiehen vuoro. Meijerituotteiden laadun parantaminen nostaa puolestaan tuottajahintaa. Mutta tämäkään ei vielä riitä. Silloin on yritettävä vähentää meijerin yleiskuluja. Jo nousi. Tuossa on sinun tuleva työmaasi. Niin kuin noista korteista näit, meillä on 3000 jäsentä tässä osuusmeijerissä. Se merkitsee sitä, että tuolla punnitaan joka päivä maito yli 6000 maitopystöstä. Maitoautot tulevat lasketun aikataulun mukaisesti. Sekunnin viivytys pystöä kohden tekee 6000 sekuntia. Lähes 2 tuntia päivässä ja sekoittaa koko aikataulun. Tuottajaa erikoisesti kiinnostavat meijerin toiminnassa ne vaiheet,
jotka suoranaisesti vaikuttavat hänelle maksettavaan hintaan. Ne ovat punnitus, rasva- ja laatukokeiden teko. Käsittelyvaiheita voidaan tietysti nopeuttaa erilaisilla laitteilla, ja meillä on tämä pystöjen tyhjentämiskone osoittautunut varsin käteväksi. Se jouduttaa maidon vastaanottoa ja on osaltaan auttamassa tarkkaan punnitustulokseen pääsemistä. Punnitseminen on todella taitoa ja tarkkuutta vaativaa työtä. Näissä uusissa vaoissa on muuten se etu, että säiliö on kaksipuolinen, ja kun sen eri osat täytetään vuorotellen, eivät eri talojen maitoerät pääse sekaantumaan laskuissa. Tässä punnitsijan on puolestaan tarkkailtava viisaria ja merkittävä tulos vasta, kun se on pysähtynyt. Punnitseminen on ainoa pätevä keino maitomäärän toteamiseksi, sillä pystöjen koot ja täyttökorkeudet vaihtelevat. Jopa jokainen kuhmukin muuttaa astian tilavuutta, samoin puuden pohjan laitto ja muut korjaukset. Toinen tärkeä vaihe on rasvakoe. Sitä varten otetaan näytteet vaaka-altaasta, jossa maitoerä on hyvin sekoittunut. Kuukauden aikana tehdään jokaisen tuottajan maidosta 2–4 rasvakoetta ja 3 laatumääritystä sekä lisäksi aina tarpeen vaatiessa tarkistuskokeita. Rasva- ja laatukokeen teko tapahtuu tuolla meijerin laboratoriossa, mutta se asia selitetään sinulle aikanaan tarkkaan koulussa. Tässä tytöt neuvovat sinulle tätä hommaa. Minä lähden välillä tuonne voipuolelle. Minkälaisia tonttuja täällä on asioita hoitamassa? Mitä te oikein ajattelitte eilen? Minä tilasin 40 litraa kuorittua maitoa vasikoille. Ja te lähetitte 40 litraa piimää. Piimää! Luuletteko te, että minä olen joku Kleopatra, joka kylvee joka ilta piimässä? Anteeksi nyt, Liisa-neiti. Jos jotain erehdystä on tapahtunut, on tämä poika syytön. Hän on vasta ensimmäistä päivää tänään täällä harjoittelemassa. Hei Matti! Hei! Älä aina lue! Pää salkee! Lähde talolle tanssimaan! Mitäs minä siellä tekisin? Kylälläni luulee sinua jo omituiseksi, kun et koskaan missään käy. Viime lauantainakin sinua jo kyseltiin. Kyseltiin? Minua? Kuka nyt minua kyselee? Yksi tyttö, isotalon tyttö ja nätti kuin kuuseen karamelli. Se käski kysyä, että mikä sitä kurrin mittaaja oikein vaivaa, kun ei sitä koskaan missään näy. Oottakaa, mä tuun heti! Taidattekin olla ensimmäistä kertaa tällä talolla. On ollut tuota lukemista niin paljon. Tulee tästä lähtö Hämeenlinnaan meijerikouluun. Hämeenlinnaan? Kauanko se koulu kestää? Kevääseen asti. Jos on hyvää tuuria, niin sitten pitäisi olla valmis. Mihinkäs sitten? Eihän sitä vielä tiedä, mihin sattuu pääsemään. Mutta olisi täälläkin kuulemma paikka odottamassa. Ei kai sitä tänne. Pieni paikka. Ja mikä se teitä nyt tänne vetäisi? No eihän paikassa mitään vikaa ole. Omistajat vaan joskus sattuvat suuttumaan aivan syyttömästi. Voi älkää puhuko siitä mitään.
Minä olin niin nolona, että ihan itkin pikkusen kotimatkalla. Älkää muistelko sitä enää. Muistelenpas hyvinkin. Silloinhan minä sain teihin tutustua. Olisiko teistä mukavaa, jos minä tulisin takaisin? Istukaa. Olemme viime tuntien aikana käsitelleet rasvamäärityksessä tarvittavia välineitä ja kemikaaleja sekä itse kokeissa huomioon otettavia seikkoja. Kerrotaanpas lyhyesti pääkohdat ennen kuin mennään käytännön harjoituksiin tuonne laboratorioon. Millä menetelmällä meillä meijereissä maidon rasvapitoisuus määritetään? Tuovila. Gerberin menetelmällä. Ja miksi rasvakoe suoritetaan? Lyytinen. Koska maidon rasvapitoisuus on yhtenä tekijänä maidon tuottajahintaa muodostettaessa. Ja vielä? Rasvakoe tehdään meijerin tuotannon taloudellisuuden tarkkailemiseksi. Tässä minä tutkin maitoa ja pipetoin. Eikö se olekin hauska sana? Sitä butyrometrilasiin. Siinä on alempana nesteenä rikkihappoa, sen päällä maitoa ja lopuksi lisään amyylialkoholia. Sitten asetan lasit linkoon, jonka pyöriessä rasva irtoaa maidosta. Linkoamisen jälkeen laitan lasit 65-asteiseen vesihauteeseen. Hetken kuluttua voi rasvapitoisuuden lukea suoraan asteikosta. Lasi suoraksi. Noin. Mikroskoopin välityksellä tutustuimme erilaisiin bakteereihin, joista toiset ovat vahingollisia, toiset sangen hyödyllisiä. Katsokaapas esimerkiksi näitä maitohappobakteereja. Ne esiintyvät aina tällaisina kauniina ketjuina. Harjoittelimme myös voin valmistusta ja se aloitettiin viljelemällä juuri noita maitohappobakteereja, eli tekemällä hapatetta. Sitä varten lämmitän tässä kuorittua maitoa sopivan lämpöiseksi. Johtaja, maito on jäähtynyt 21 asteeseen. Katsotaanpa. Hyvä on. Sitten voidaankin jatkaa maitohapatteella. Mutta muistakaakin tehdä sen mahdollisimman hygienisesti. Mutta kyllä se hapate tärkeytensä tietää. Oikkuilee joskus ihan käsittämättömistä syistä. Ilmankos vanhat mestarit puhuvat sormituntumasta. Sitä tässä todella tarvitaan. Meijerikoulussa on vartavasten Tanskasta tilattuja pienoiskirnuja, joilla saimme harjoitella voin valmistusta.
pysäytetään kirnu. No niin, katsotaan ovatko voirakeet riittävän isoja. Hyvältä näyttää. Voin vesipitoisuuden säädön helpottamiseksi on pyrittävä juuri tämän tapaisiin rakeisiin. Koulussa annettiin opetusta myös kirjoitus- ja laskukoneiden käytössä. Oppimista oli paljon ja illat, eivät toki kaikki, kuluivat kodikkaassa oppilasasuntolassa kirjoja tutkien ja tehtäviä ratkoen. Sitten eräänä päivänä koulu loppui, saimme päästötodistuksen ja olimme valmiita ammattimiehiä. Joudatkos kahvinkeittoon? Tuli vieraita taloon. Kas sinäkö sieltä tulitkin? Minä vain lopettelen tuon pesun. Elä vaan kiireessä sieltä pesua huonommalle, ettei tuu niitä laatuvähennyksiä. Vai sinä pesua neuvomaan? Eipä ole tullut sakkoja meijeriltä pitkiin aikoihin. Mutta kyllä minä olenkin koettanut pitää lehmät ja navetan puhtaana. Tämä astiainpesu taitaa kuitenkin olla se tärkein pykälä, ja jotta siinä onnistuisi, rupesin käyttämään desinfioimisainetta aina kaikessa huuhtelussa. Ei vain lypsykoneen säilytystelineessä, vaan desinfioi kaikki astiat ja välineet. Lorautan minä sitä vähän utaren ja käsienpesuveteenkin. Ajattelin, ettei varaa venettä kaada. Ja toinen keino sen laadun pelastamiseksi on tietysti nopea jäähdyttäminen. Tosiaankin, maitoauto tulee aivan heti. Laitapa sinne sillä aikaa ne maidot lähtökuntoon. Nyt kun sinä olet ammattimies, kysynkin sinulta yhtä asiaa, joka on mieltäni vaivannut. Se on se rasvaprosenttini sen meijerin tileissä. Se vaihtelee joka kokeessa aika paljon. Ja sitten se on monesti huonompi kuin sen lyylin, sen tarkastuskarjakon saama tulos. Liekö virheitä tekotavassa? Tämä onkin kysymys, josta meijerissä joudutaan jatkuvasti keskustelemaan. Katsohan äiti, se on niin, että maidon rasvapitoisuus vaihtelee päivästä toiseen, jopa lypsykerrasta toiseen. Iltamaito on rasvaisempaa kuin aamumaito, mutta ruokinta, hoito ja lypsyn suoritustapakin voivat vaikuttaa rasvapitoisuuteen. On monta syytä, miksi eri päivinä tehdyt kokeet antavat erilaisen tuloksen. Ja erot saattavat olla jopa melkein koko prosentinkin suuruisia. Se taas, miksi lyylin tekemät kokeet antavat paremman tuloksen kuin meijerissä, johtuu lähinnä siitä, miten täällä kotona maitoa hoitelet. Mistä sinä otat omaan käyttöön? Iltamaidosta vai? Totta kai, siitähän saa aamukahviini kermaa. No siinähän on jo yksi syy. Ja toinen näkyy olevan tässä kannussa. Et ole tainnut yhtään sekoitella näitä maitoja jäähtymisen aikana, kun on noussut tällainen sitkeä kermakerros. Ei tätä nyt enää saa hyvin sekoitettua takaisin, kun maito on kylmää ja meijerillä on mahdoton saada tästä oikeaa rasvakoetta. Kyllä kai se on totta. Onhan siitä ollut maidonneuvojankin kanssa puhetta, mutta se on vaan jäänyt aina tekemättä. Laitapas tämä paperi siihen kanteen, kun se on niin kovin väliä. Tässä se on yksi syy. Katsos, kun lähetät tällaisen sekoittamattoman pystön meijerille, tarttuu kerma kuljetuksen aikana kanteen tai näihin papereihin. Eikä siellä meijerillä voida niistä kermoja huuhdella maidon joukkoon, vaan se menee hukkaan. Sama muuten tapahtuu, jos maito jäätyy. No hyvinpäs näyt opetuksia kuunnelleisilla koulussa. Kai sillekin on oma selityksensä, kun meijeriltä ei tule aina samoja punnitustuloksia, vaikka on yritetty lähettää sinne täysiä kannuja aina. No siinä vielä on yksi toistuva puheenaihe meijerillä, ja vastaus on tässä pystyssä. Katsos, kun täytätte kannun kovin täydeksi, läikkyy siitä helposti yli. Ja sen lisäksi, että siitä aikaa myöten tulee suurikin punnitustappio, niin menee siinä juuri rasvaisempi maito hukkaan. Onhan niitä kyllä muitakin syitä siihen punnitustuloksen erilaisuuteen. No mennään nyt jo kahville. Stop. Eikö siellä koulussa neuvottukaan, että naiset edeltä ja miehet maitopystöjen kanssa perässä? Voimestarin paikan minä sain harjoittelumeijeristäni. Oli mukava palata tuttuun paikkaan ja muutenkin.
Minä jouduin heti alkuun valmistamaan voita Meijeriliiton järjestämään näyttelyyn. Se oli aika jännittävää, mutta parhaani yritin. Ja onnistui kaikin puolin.